Kyllä mä oon ennen kaikkea niin kuin jokimeloja. Mua viehättää eritoten sellaiset joet, jossa on jokipätkää ja välillä sitten järviä. Järviä ei tarvi olla isoja, mutta kunhan on semmoista avovettä välillä. Ja saa vähän hakea, että mistä se joki jatkuukaan. Ja mistä isoista koskista mä en välttämättä pidä. Tai enhän mä niitä uskalla tietenkään laskea. Ne pitää vaan sitten tiedostaa, missä ne tulee ja ottaa kajakki rannalle ja kantaa ja ottaa loppuliivusta pikku vauhti vielä seuraavaan pätkään. Mä kautan ne kovat kosket. Ne on kyllä jonkun koskimelontakurssinkin itse asiassa joskus ollut. Niin se ei ole kyllä tämmöisen seesteisen miehen hommaa ollenkaan. Sitten tietysti jos tämmöisessä erämaisessa joessa enemmän meloa, niin mäkään monesti kypärää käytän, että sitten jos koskia tulee, niin se koskee se kypärä sitten tietysti kuuluu.